Urheiluhieroja Joona Kalatas, morjens. Nyt puhutaan siitä, mitä hyötyä putkirullailusta ja itsehieronnasta on ja mitä tuloksia niillä saa. Ja mun omat kokemukset on, että mä oon saanut lisää liikkuvuutta ja kroppaa rennommaksi ja työstettyä sellaisia ongelmakohtia, mitkä on aiheuttanut sitä kropan epätasapainoa. Eli on saanut kroppaa tasapainoisemmaksi. Ja se on näkynyt muun muassa siinä, että juoksuvauhti on parantunut. Ja sitten moni semmoinen sitkeä ongelmakohta, joku kipukohta, mikä kropassa on ollut, ne on pikkuhiljaa sieltä lähtenyt liukenemaan. Ja nyt jälkikäteen ei oikeastaan enää muistakaan, että mitäs kaikkia pikku semmoisia ongelmakohtia on ollut. Mutta mä en halua olla nyt tylsä, niin mä kerron kaksi asiakastarinaa. Viime keväänä mulla tuli miesasiakas hierontaa, semmoinen normaali juminen tapaus, harrasti joukkueella ja futis, sähly ja muuta. Ja jalat oli aika tukkoset ja etenkin pohkeet oli semmoinen ongelmakohta. Ja mä sitten kysyin siinä, että teekö sä mitään alkuverryttelyä? Vastaus oli, että no en. Sitten mä kysyin, että no teekö sä mitään loppuverryttelyä? Ja no kyllä mä silloin tällöin vähän venyttelen, tai no käytännössä en itse asiassa oikeastaan koskaan. Ja sitten mä kysyin, että onko putkirulla sulle tuttu? Että mitä jos mä opettaisin sulle, että miten se putkirullalla ennen sitä treeniä, liikuntaa, sählyä, avaat niitä jalkoja ja sitten sen jälkeen, miten sä teet palauttavan rullan. Mä sanoin, että joo, että hei, näytä vaan. Ja mä sitten näytin, että hei, tässä on tämmönen tekniikka. Tällä sä käyt jalat läpi ennen sählyä. Ja heti kun sä tulet kotio, niin tällä toisella tekniikalla sä käyt taas jalat läpi. Ja 2 viikkoa myöhemmin asiakas tuli taas hierontaan ja mä kysyin, että no, miten se putki rullaa. Ja asiakas vastasi heti, että noin. Kyllä on auttanut, että on siellä ollut huomattavasti rennompi juosta ja pohkeet on tuntunut paljon joustavammalta, ei ole enää ollut semmoista särkyä kivistystä, että eka vartti ei ole mennyt siinä, että kun pohkeet on ihan jumissa ja kestää jonkun aikaa, että ne lämpenee ja lähtee aukeneen. Ja sitten mä kysyin, että no, onko sä muistanut sitten sählyn jälkeen rullailla? Niin joo, mutta eilen unohtu rullata sählyn jälkeen ja arvaa, onko kroppa nyt jumissa. Elikkä kun meillä on yksi tekniikka, millä ennen sitä liikuntaa avataan sitä pintakudosta, saadaan lisää liikkuvuutta ja joustavuutta sinne, niin on kevyempi juosta. Ja sitten toisella tekniikalla heti sen rasituksen päälle rentoutetaan lihaksia ja saadaan kuonoaineita liikkeelle, saadaan parannettua sitä palautumista, niin seuraavana aamuna ei ole paikat niin jumissa. Ja sitten se toinen tapaus. Mun tuli asiakas hierontaan ja ongelmia oli yläselän alueella ja meillä riitti se aika silloin vaan siihen, että keskityttiin siihen pahimpaan ongelmaan sillä hetkellä. Ja asiakas sitten kysyi, että onko sulla jotain neuvoa tuohon selän puolelle, kun ette selkäkin on, alaselkä on vaivannut. Ja mä sitten sanoin, että mä voin näyttää sulle tuon faskiapallolla, että mitä sä huolat sitä pakaraseutua. Ja näytin sitten, että hei, tällaisella tekniikalla tälleen pyörittelet pakarat läpi, teepä tää joka päivä. Ja sitten siinä viikko pari myöhemmin asiakas tuli sitten toisen kerran hierontaa. Ja se heti huikka soveltaa, että mitä se pallo maksaa. Ja mä olin autuaan unohtanut, että niin kun mä olin näyttänyt sille asiakkaalle jotain paskia pallolle. Mä olin silleen, että mikä pallo? Ja sitten asiakas totesi, että no se pallo, millä sä näytit, että miten mä huolan noin pakarat. Että mulla on ollut se alaselkä paljon parempi kuin pitkä aiko, kun mä joka päivä oon tehnyt sen lyhyen pienen rullailun sinne pakaroihin. Niin mitä se pallo maksaa, että mä haluan ostaa se, että mä jätin se itse asiassa tuonne kotiin, että mä en anna sitä sulle takaisin, että mä haluan ostaa se. Mä totesin, että juuri, että kyllä mä sen sulle myyn. Elikkä, ihan pikkujutuilla, kun osaa oikean tekniikan ja osaa tehdä sen oikein, saadaan isoja tuloksia. Ja seuraavissa videoissa mä näytän nyt sulle, että miten sä saat huolettua sillä putkirullalla ja sillä itsehiernoa omaa kroppaa. Mä näytän esimerkiksi just sen, että mitä pitäisi tehdä ennen liikunta alkuverryttelyksi, liikunnan jälkeen loppuverryttelyksi ja sitten esimerkiksi miten sä huolat niskaa, rintarankaa, lonkankoukistoja ynnä muuta. Nähdään niissä videoissa.